Nyt voin sanoa, että hyvää huomenta. Hyvää huomenta, katselijat ja kaikki muu. Näin. Tästä pitäähän sitä aamupaskalla käydä. Ja tällaista. Mitäs mun pitikäns niin? Tulipas nukuttua aika mukavasti. Menin tossa vähän jälkeen 9 nukkuun ja 9 ylös, niin sit tuli aika mukavat unet. Tossa ja... Joo, se olisi sitten tänään sitten alkais viikonloppu. Tossa ensiksi on 3 tuntia, mulla on aika, 3,5 tuntia aikaa aina kun pitää lähteä liikenteeseen. Tossa 1:ltä lähdetään liikenteeseen. Se on, sanotaan, että siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olisiko 9 tuntia mulla enää aikaa, kun viikonloppu pärähtää tulille? Kyllä se on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On se 9 tuntia, kyllä. 9 tuntia. Kun sitten se kuuluisa viikonloppu lähtee ja mun oli tänne laitettu. Tänne on pistetty sillain mulle, että huomenna on 28. päivä, torstai ja perjantai 23. päivä, vapaa päivä. Sitten keskiviikko 28. päivä, vapaa päivä, ei kun maanantai, sitten vapaat on maanantai 26. ja tiistai 27. Ne on vapaa päivät. Mut sitten vasta keskiviikkona, ensi viikon keskiviikkona vasta sitten takaisin, tai sitten alkaa vasta hommat, niin tässä on pitkä viikonloppu. Ei oo pitkään ollut sillain, että sunnuntainakin saa nostaa kylkeenä, ei oo sillain hirveetä kiirettä, kun yleensä se sunnuntai. Yleensä se sunnuntai on se pahin, viikonlopun pahin päivä on se sunnuntai, kun tiedetään silloin sunnuntaina, että mitä ei voi touhua, ei voi tehdä mitään, kun pitää lähteä nukkumaan aikaisemmin ja herätä ajoissa taas siihen työviikkoon tai kouluviikkoon. Niin se sunnuntai on kaikista pahin, kun se perjantai tulee, niin se on kullin luikaus, niin se viikonloppu on ohi ja sitten taas on sunnuntai, sitten sunnuntaina masentaa, kun taas on pitkä viikko, alkaa raskas viikko, alkaa taas pitkä ja raskas viikko. Niin mulla taas on se, että sunnuntainakin saa mennä, kun aro puput eteenpäin ja touhuttaa. Ja vasta tiistaina. No antaa olla taustalla, mutta niin, vasta tiistaina sitten saa olla se sunnuntai-fiilis, että rupee masentaa ja tuntuu semmoiselta ei perkele. Sitten se tiistaina vasta saa olla se, mutta itse on tykännyt tästä kuntouttavasta, missä nyt oon. Niin on tykännyt tosi hienosti. Tosi mahtavaa, että meen vasta 2 ja oon sitten 6, niin on tää luksusta, ettei me heti aamusta. Ei tarvii mennä 8. Ja nousta 4, 3, 5 aikaan ylös, että jos menis 8. Ei tarvitsisi lähteä niin perkeleen aikaisin rientämään tonne, kun hippurat vinkuu, kun menee vasta 2. Niin silloin saa nukkua ja saa vähän aikaa olla kotonakin. Ei tarvii heti lähteä painottaa menemään tollasilla niinku unisilla silmillä painattaa menemään niin, että porkoonit soi. Joo, mä otan tästä itselle vähän näitä aamusen juttuja, millä pärjäillään, niin kyllä tätä kehtaa syödä. Tällaista salattia ja siihen vähän tosi tummaa leipää kyytipojaksi juustoon, niin eiköhän sillä päivä lähde käyntiin ja pärjäillä iltaan asti. Joo. Katsotaan, mitä ilta tuo tullessa ja mitä viikonloppu tuo tullessa, kun se jo meitsillä alkaa jo nyt. Mutta kaikille muille, niin oikein rauhallista päivää, keskiviikkoa ja rauhallista 2 päivää ennen kuin viikonloppu kolkuttelee teille muille. Jos te ei ole kolkutellut jo nyt ovelle, mutta mulla se alkaa nyt ja on vähän pitennetty viikonloppu. Ja tämmöstä, kun mä olen sen sanonut moneen kertaan, että olen
yrittänyt kysyä ennen kuin kuntouttava työtoiminta alkoi, niin kysyä, voiko tehdä viikon, voin tehdä koko viikonkin töitä, niitä hommia. Mutta sitten sanottiin, ei saa tehdä. Sitten kysyin, voiko ottaa sen 6 tuntia maksimi ja 4 tuntia minimi. Ei saa ottaa 6 tuntia. Ei voi mitään, jos ei mitä saa. Ne tehdään mitä saa. Eikä niistä voi, niistä ei kannata alkaa rutiseen, että miksi on vain 3 päivää viikossa ja miksi on vain 4 tuntia viikossa, kun muut tekee 6 tuntisia ja joka viikko tekee 6 tuntisia päiviä, niin miksi yksi tekee 4 tuntisia. Kun herrat päättää ja sillä mennään, ei saa itse valita. Ennen saa itse päättää, kun ei ollut hirveästi porukkaa kuntouttavissa ja muissa hommissa, että saa itse valita sen, montako tuntia tekee. Mutta nykyään ei saa valita. Sille ei voi mitään, kun ei pääse valitteen, kun itse on kysynyt jo, että voisin sen viikonkin tehdä ja voisin tehdä sitä 6 tuntistakin työpäivää, mutta kun sitä ei saa tehdä. Ja kun ei saa tehdä, pitää tehdä vain 4 tuntisia, minimi on 4 tuntia ja 3 päivää viikossa oli laitettu mulle. Minimi on se 1 päivää viikossa ja maksimi on se 6 päivää viikossa, eli viikko. Mut kun mä en saanut viikkoa, niin sille ei voi mitään. Näillä mennään mitä on. Ja siitä ei kannata enää rupea nati. Joku ei kannata kommentissa tai missään ottaa hermoja siitä, että mulla on näin vähän työpäiviä, että mulla on pitänyt viikonloppu, kun sillä mennään mitä on tarjolla. Näin. Ei voi mitään tämmöstä. Mä jatkan tästä. Salaatin syöntiä ja kahvijuontia ja katsellaan tästä, miten tää aamu lähtee tästä käyntiin ja tällaista. Ja rupeen tossa noita maksuja makseleen. Vähän pitää maksaa noita laskuja ja sun muuta, kun tänään on tullut maksut, niin saa ne alta pois ja saa rahat taas kiertoon. Näin. Sellaista. Ei tässä sen kummempaa. Raha mikä tulee, se raha mikä menee, niin se on siinä. Ei muuta kuin rahaa polttelemaan näihin kuvia tunnelmiin. Poltteleeko raha sinun käsissäsi näihin kuvia tunnelmiin? Itellä on sellainen olo, että heti kun on rahaa, niin se oikein syhyään saada tuhlattua heti alta pois kaikki rahat. En ole mikään säästäjä. Rahan säästäjä en ole kyllä. Olen enemmänkin rahan tuhlaaja näihin kuvia tunnelmiin. Poltteleeko raha sinua käsissä ja rauhan ja leppoisaa 2 päivää ennen kuin viikonloppu koittaa. Meitsillä se alkaa hetken päästä. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.